Tervetuloa My Day Turkissa. Tämä video on 3 viikkoa vanha, koska silloin olin Turkissa. Ja nyt tässä on mun My Day. Okei, mulla ei ollut klippiä kun mä heräsin, mutta tässä on klippi siitä meidän hitosta hissistä. Ja sitten me mentiin aamupalalle. Puppa, piippo. No niin, mennään shoppailemaan. Siis kattokaa nämä kaikki feikki jutut. Ja sitten yhtäkkiä joku random äijä sanoi meille, että koittakaa nää Turkin jutut, Alanyan jutut, jee jee. Anyways, kohta videossa me mentiin sinne salapaikkaan. Ja by the way, nää sipsit oli niin hyviä. No niin, valmis shoppailun, mennään takas hotelliin. Ja sit kun oltiin hotellilla, me silti juotiin Spritea ja ne oli ilmaisia. Joo, ilmaisia. Koska täällä on kaikki ilmaisia tässä hotellissa, niin sä voit vaan sanoa siellä, että hei, annapa olut! No niin, nyt mennään hotelliin valmistelemaan, koska me mennään sitten beachille. Ja by the way, hidas hissi. Ai niin, ja vielä kerran. Hidas hissi. Nyt mennään rannalle. Kato, joku lentää siellä. Pitäisikö tehdä noinkin joskus? No niin, milkshake-aika. Tässä on tällainen panoramakuva, joka vähän feilas. Sitten rannan jälkeen me mentiin taksilla sinne laivapaikkaan. Me mennään sinne merirosvolaivaan. Ja PTV-taksi oli aika nopea, jos katot tästä seuraavasta klipistä. Kattokaa näitä laivoja. No niin, nyt laivaan. Ja milloin tää laiva voi liikkua jo? Please liiku. Mä haluan mennä jo. Ottakaa nämä Turkin liput. Tässä on PTV-kartta, jos te haluatte tietää. Toi laiva lähtee, mutta me ei. Milloin tää nyt lähtee tää laiva? Ja sitten yhtäkkiä tähän laivaan tuli 500 muita ihmistä. Varmaan me tultiin aikaisin. Liikkuis joo. No niin.
nice paikka tää Turkki. Ja kato, onks toi joku muuri? Oh my gosh! Minecraft-luola IRL. Onkohan siellä mobeja niin kuin Minecraftissa? Sitten joku sanoi, että laivan kapteeni hyppää laivasta pois. Aha, se on totta. Ja klippi oli muuten myöhässä, sori. Ay, wala yung... Tää broidi ei tyyliin osaa kiipeä. Oho. Okei. Miks tää äijä emottaa? No niin, nyt me sanoin, että toi äijä menee toiselle puolelle. Nyt mä oon ajoissa. Broidi sanoo heippa meille. No missähän vitsissä se kapteeni nyt on? Eiku, oho. Our pilot is waiting for us over there for jumping floor. Hyppääkö taas? Okei, lisää luolia. Ei muuten, miksi tää on iso toi luola? Oh my gosh, Turkissa on metsä. Titanikin musiikki. Onks toi copyright? Ja kans... Toivottavasti tästä ei tuu Titanic. Jahas, aurinko laskeutuu jo. Kello on vasta 7. Jahas, toinen ranta. No niin, me mentiin uimaan tässä, me stopattiin täällä. Ja kans en mä nyt halut näyttää sulle klippiä, kun mä uin. Please, miksi nää tanssii täällä? En mä jaksa tanssia. Mä tykkään tanssimisesta. Jahas, muurissa on valoa sitten kun on yö. Oho. Mitä vitsiä, kuuliks sä ton? Mä tiedän tän musiikin. Eikö vedä koreografia? Miten voi tulla yhtäkkiä raketteja? Bro.
Ja muuten MP tää kuva. Yeah. No niin, ja sitten mennään takaisin. Ujova kissa! No niin, minne se meni? Oh my. Mikä toi laiva on siinä, joku Nalle? Ja nyt me mentiin takas himaan. Ja muuten tää bussi oli niin pieni. Ja mä en pystynyt hengittämään. Se oli niin kuuma siellä. Ja sitten iltapala, mutta mä en jaksanut yhtään. Niin mä vaan söin jäätelöä. No niin, takas kotiin nukkumaan. Mut ennen nukkumaan mä katsoin silloin Squid Game viimeisen jakson. Koska miksei? Koska mulla oli tylsää. Ja taas muuten vikas kertaa hidas hissi. Voit scrollaa.